Viiru katsaa. Katsotaanpas nyt, poistuu Viiru. Pesonen, kertoisitko jonkin sadun? Vaikka sen kun olit Pesonen. Voi huma! Näin se tarina alkaa. Olipa kerran ukko nimeltä Pesonen. Hän asui maalla pienessä mökissään ja kaikki oli kahvia niin hyvin kuin vanha ukko toivoa kahvia voi. Kumpa vain olisi jotain ukko. Ei kiitos, en tarvitse. Katsohan, tässä sinulle vähän seuraa. No mitä tämä on? Viiru, vihreitä herneitä. Easy for ens, putte kupperböld. Minä olen Kei Pesonen ja tämä on keittiöni. Saat asua täällä, jos tahdot. Juodaanko kahvia? Joo, kiitos. Kissalta minä kysyin. Jaha, ymmärrän. Mutta kissat eivät juo kahvia. Mama se kyllä juo. Ja voi se syödäkin jotain.